Joo, Seppo Lehto onnittelee itteensä 62, tulee illalla täyteen. Edesmennyt äiti aina sanoi, että et sä on vielä syntynyt kuin 10:30 illalla, mutta tämä on kuitenkin syntymäpäivä, että vaikka se olisi faktisesti de facto de jure ilta. Vetserinka, niin kuin slaavilaiset tai jopa italianot sanovat. Vähän samanlainen, huvittaa vetser. Ryssähän on lainannut aika paljon, mutta täällä oli jumalaton ruuhka luukulla ja nyt kello 14 alkoi. Jaha. No niin, tässä. Ei jumala. Tää tulee niinku turvallisia. Tarkoittaako se, että mennään turvalleen? On pakko näköjään lopettaa syntymäpäivätiedote tähän, kun täällä tulee näitä taustaääniä, mutta yhteislista Tampere kuntavaaleissa kerätään ehdokkaita. Ottakaa yhteyttä vapaussoturi@gmail.com. Jatketaan kohti uimista, kokeillaan uuden jälleen vähintään kilometri. Katsotaan. Se on moro 6.9.2024. Salutiamo.